Tytöt, olkaa vähän hiljempaa, kun mä aloitan tämän videon nytte. Okei. Heippa! Tänään maideita ja ohjelmassa uusia sisustusjuttuja. Mä tässä nyt katon postin sivua, että ne oikeasti tulee tänään. Eli mulla on tulos 2 eri tilausta ja nyt toivotaan, että ne tulee. Tilasin siis tytöille ihanan uuden kerrossängyn, näette sen. Ja sitten kaupallisessa yhteistyössä on siis tehty tää video ja saan vielä Desenion uusia julisteita. Ja mun mielestä on ihana vaihdella tuota tauluseinää. Ja siinä on nyt niinku 3 julistetta, niin haluan enemmän siihen. Ja mulla on teille ihan mahtava alennuskoodi. Mä tulin täältä sähköpostista. Ja siis mulla ei ole ikinä ollut varmaan näin hyvää koodia. Eli Tinkerbella, mä kirjoitan tähän ne. Tinkerbella ison kirjaimin antaa 55% alennuksen julisteista ja 10% alennuksen kehyksistä. Ja tää on viikon ajan voimassa tää koodi. Mutta tämän kaikkea ihan tänään tapahtuu. Kiva, kun olet löytänyt tämän videon. Muista pistää peukut pystyyn, seuraa Instassa ja TikTokissa ja tilaa kanava. Nyt aamupalaa tytöille. Rosa, kerroks sä, missä on sun sänky? Niin siinä sä nukut. Missä on Jaden sänky? Tuolla. Joo. Viime yö oli viimeinen yö näissä sängyissä. Jännittääkö uusi sänky? Jännittää. Missä sä nukut siinä uudessa sängyssä? Tossa. Joo, laitetaan se tähän kohtaan. Nukuuks Jade ylhäällä ja Rosa alhaalla? Rosa nukkuu mun sängyssä. Niin se on semmonen kerrossänky. Toinen nukkuu alla ja toinen yllä. Onks teillä monella kultaköynnöstä? Tää on kyllä niin helppohoitoinen kasvi ja kasvaa koko ajan. Tää on niinku kohta maassa asti. Ei sä strepi. Joo, Jade yltyy siihen. Tuo on kokeempi. Joo, mutta ne tulee kuule kovaa vauhtia alaspäin. Tällä hetkellä tää meidän olkkarin tauluseinä näyttää tältä. Ja mä ajattelin, että tää menis vaihtoon. Ja sit tää on ihan mun lemppari näistä. Niin se jää. Ja sitten tänne ylös tulee uusia. Kohta tytöt tulee postipaketti, niin päästään sitten unboxaamaan uusia julisteita. En mä osaa tätä. Miks osaa? Posti soitti just, että on tuomassa sitä Desenion paketti. Mennään, Rosa, avaa. Hei, Perttu. Moi. Pakati. Joo, kiitti. Rosa, tule. Kuukausi sitten tuli sellainen lappu kotiin, että nämä pyörät pitää merkkaa. Ja sit mä koko ajan niin muistutin Anttiin, että käydään merkkaamassa. Mitä nää... tuohon? Joo, äiti kertoo seuraajille. Ja sit me taas unohdettiin. Vuosi sitten kävi sama juttu. Silloin vietiin nämä meidän rattaatkin. Nyt ei tehty rattaita, vaan vietiin kyllä Antti yksi pyörä ja luoksen pyörä. Sit soitettiin sinne, niin me toinen takas. Mut surkeeta, kun ei muista. On 3 lasta, niin sitten muistipätkiin on paljon kaikkea muistettavaa. Rosa nukahti. Mulla on saappaat jalassa. Ja hyvää kuntoilua, kun työnnän Jadeekin mukana. Herkkuruokaa Jadelle, Rosalle. Siinä on kalapyöryköitä, lohkoperunoita ja salaattia. Joo. Onko hyvää ruokaa? On. Nyt unboxataan. Boksautetaan! Hei, puksaa Rosa. Me päälle. Se on ihan kevyttä. Minä luun. Mä luun kokea. Mitäs tää tulee? Kehykset. Ei oo enää. Ei oo enää puksautuks. Taas. Ei oteta.
Mikäs tää on? Se lehti. Ei ole lehti, vaan höyhen. Ilmapallot! Sama. Älä koko ajan ne rikoo. Anna toi mulle. Näkyykö se? Tyttöjen huoneeseen toi valas, olkkariin höyhen ja laav ja sitten tuommoiset, noi on samaa sarjaa. Arvatkaa mitä? Kattokaa, näitä on kaksi. En mä tilannut kuin yhden tällaisen, mutta niitä oli kaksi tässä päällekkäin. Vahingossa tullut. Nytten tää lähtee pois. Alaspäin. Paina kovaa alas, sit se lähtee irti. Vähän laitee tää pistää. Varo, ettei jää karvoja. Mun välillä jää sinne väliin. Vau! Wow. Se on ihana. Hyvä, Lukas. Ja toi on jotenkin ihana, se sopii näihin tyynyihin. No, kiva väri. On. Äitin lempiväri. Mikäs laitetaan tähän? Minkä julisteen sä haluat laittaa tähän? Se tippu tonne alle. Vai sohvan taakse? Joo. Oi ei. Ilmapallot valas. Sille löytyi tuolta kehykset. Posti soitti taas, että on tuomas paketti. Tässä nämä loppupaketti. Minä voin tuoda nämä sisulla. Okei. Minun selkä hyvä kunta. Minä pystyn kantin rammois. Tänä sivulle vain. Nämä pystyy taas on hyvän. Kiitos. Kyllä vain. Ja, moikka. Näitä avataan noita. Joo. Avataan näin, kun isi tulee kotiin. Mä otin vielä äsken Instaan tämän kuvan. Mä julkaisen tämän samaan aikaan kuin tämän videon. Joten käykää tykkään tästä kuvasta. Ja kertokaa kommiin, mitä mieltä ootte näistä uusista julisteista. Miksi en pitäisi mennä tuonne? Nyt on hyvä. Katsotaan leijona kuningasta ja siinä patjalla on mukava kattoa. Ootko Jade nähnyt tätä? Mä oon nähnyt tää joku 10 kertaa. Rosa ja Jade ei ole varmaan nähnyt koskaan. 6+7 katto. Molemmat vauvalinit tulee häiritsemään vaan. Hei. Täällä ei tarvita yhtä apumiestä nyt sitten. Se tulee pitää olla mun mielestä. Kun aamulla aloitat tekemään, kerkeet tekemään tämän yliin. Noin päin. Ja sit tiputat sen näin päin. Näin päin. Hyvä. Noin. Hyvä Jade. Sitten tuokaa ne tapit. Näin tuhitamus. Joo, sä voit kerää ne koskeen. Tässä menee koko yö. Tähän ei saa sit piirtää, Jade. Kotäitin on vaan. On nää ihan samannäköiset. Olen nyt puolessa. 40 euroa tulee lisähintaa, jos se tuo niinku kotiin. Mit? Niin, se menee yhteen. Niin, mitä vittua? No, et sä saa ne kiinni.
Niin, mutta miksi tää pistetään tulpat sit niihin? Tulpat vaan yläosaan. Niin, mutta sit tää pistetään kiinni. Niin! Ei, kun tää on yläosa. Ei tähän mene mitään kiinni. Se tulee tonne puolelle kiinni. Se alaosa tulee tänne. Ei, tää on alaosa. Tää on yläosa. Eiks yläosassa toi aitaus tuolla noin, et se tippu? Toi on seuraava vaihe. Tää on nyt tää näin. Tää on jälleen se kohta, missä sä nukut. Mee makaan siinä. Nyt sä niinku nukut siinä. On hyvä sänky. Mä pääsen pois. Tää on vankila. Tää on Jaden sänkypaikka. Nyt lähden vielä juoksemaan ja vien nämä pahvit saman roski. Tai on paras olo, mikä tulee juoksun jälkeen. Rosa nukkuu täällä jo ekaa yötä uudessa kerrossängyssä. Antti oli nukuttanut sillä aikaa, kun oli juoksemassa. Tyynykin on kadonnut johonkin. Mut tähän siis sai sellaisia laitoja, niin mä mietin semmoista, eli jos tilais, tai sitten sellainen laatikko, vetolaatikko, mihin voi laittaa leluja, niin semmosiakin myytiin. Tää oli siis sieltä Vekestä. Ja tilasin ihan omilla rahoilla. Mä voin vaikka kertoa seuraavalla videolla tai sitten Instan puolella, että miten tyttöjen yöt on mennyt tässä. Sitten on vielä tää deseni on tää. Se sopii tänne aika täydellisesti. Pitää laittaa se joku päivä. Mutta nyt mä lopettelen tätä videoa. Käyn suihkussa ja menen syömään iltapalaa. Ihanaa kun katoit. Moi moi!